Risto Saarinen, mistä hommissa oot täällä? Me ollaan tässä niin kuin maastokokeen maalissa, että pyörät kun tulee tähän, niin sitten annetaan niille kuitti, mistä sitten annetaan niin kuin näkyy aika niin kuin kuljettajalle, ja sitten se lähtee eteenpäin sitten menemään. Olis toi nyt on ollut aika mutaset polut, niin onko? Mitäs, odotatko kaatumisia täällä? Kyllähän on kaatumisia aina, mutta kyllä nyt on niin kuin tosi huono keli nyt, että on, boori on tosi huonossa kunnossa. Että. Ja sitten jos sivuun menee pikkasen, niin kyllä uppoo ihan varmaan. Että. Milläs mielellä täällä töissä? Ihan hyvällä. Tää on niinku varmaan, olisiko tää jo 10. kerta, niinku, että ollaan niinku hoidettu tätä pätkää justiin. Että. Ja kyllä tätä aina niinku odottaa niinku, että pääsee tänne. Ja se on niinku justiin se, että tästä niinku alkaa sitten niin sanottu grillikausi. Että täällä ekana makkarat vedetään sitten. Ja se on, niinku, se on ihan hyvä juttu. Eli ekat kisamakkarat on jo korkattu? Kyllä, ne on mennyt jo. Oli hyvä. Oli.